monet muut, jotka eivät hänestä välittäneet täällä alhaalla. Mutta eräänä päivänä ne polvet notkistuu hänen edessään. Ja siellä kuuluu heidän äänensä. Jeesus Kristus on sittenkin Herra. On ihanaa täällä ajassa jo tunnustaa, että Jeesus Kristus on Herra. Uskoa häneen ja sen kautta saada synnit anteeksi. Joku sanoi joskus, että uskoa syntinsä anteeksi. Ei meidän tarvitse varsinaisesti uskoa syntejämme anteeksi, vaan me uskomme Jeesukseen, Kristukseen, niin ne on anteeksi annettu ilman, että me nyt siihen erikoisemmin uskomme. Sen takeena nimittäin on Jeesuksen, Kristuksen ristin kuolema, että jokainen, joka uskoo Jeesukseen, saa synnit anteeksi. Kiitos Herralle. Se on mahtava asia. Ja tässä nimessä me tänäkin iltana täällä sitten olemme koolla. Tuolla olimme päivällä Lavialla. Kello 12 oli siellä kokous ja siellä myöskin luimme Herran sanaa ja saimme virvoittua yhteisestä uskostamme. Nyt haluaisin lukea Johanneksen evankeliumin 10. luvusta meille hyvin tutun Raamatun kohdan pari jaetta. Anteeksi, tämä huomauttaisi välissä, että pyyntö, että olisinko mä saanut lasillisen vettä tänne. Kun minun on vähän semmoinen vika mulla, ehkä se johtuu lääkkeistäkin, kun mä joudun syömään jonkun verran lääkkeitä, niin suu kuivaa niin kovasti. No niin. Siis Johanneksen evankeliumin 10 ja sieltä sitten jakeet 9 ja 10. Minä olen ovi. Jos joku minun kauttani menee sisälle, niin hän pelastuu. Ja hän on käyvä sisälle ja käyvä ulos ja löytävä laitumen. Varas ei tule muuta kuin varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys. Ja sitten vielä luemme toisen Timoteuskirjeen ensimmäinen luku. Ja sieltä jakeet 9 ja 10. Ja otetaanpas jo toi 8. jae. Älä siis häpeä todistusta Herrastamme, äläkä minua hänen vankiaan, vaan kärsi yhdessä minun kanssani vaivaa evankeliumin tähden, sen mukaan kuin Jumala antaa voimaa. Hän, joka on meidät pelastanut ja kutsunut pyhällä kutsumuksella, ei meidän tekojemme mukaan, vaan oman aivoituksensa ja armonsa mukaan, joka meille on annettu Kristuksessa Jeesuksessa ennen ikuisia aikoja. Mutta nyt ilmisaatettu meidän vapahtajamme Kristuksen Jeesuksen ilmestymisen kautta, joka kukisti kuoleman, toi valoon elämän ja katoamattomuuden
evankeliumin kautta. Eikö olekin mahtavia Jumalan sanan lupauksia? Aivan mahtavia, kun ajatellaan, että Jumala nämä lupaukset osoittaa meille ihmisille, meille yksilöille, jotka olemme, niin Raamattu sanoo, että kansakunnat ovat Jumalan edessä niin kuin pisara vesisangon uurteessa. Niin mitä sitten yksilöihminen onkaan, kun kansakunnat on kuin pisara? Ja kuitenkin Jumala rakastaa niin paljon, että hän lähetti evankeliumin tänne maailmaan, että me voisimme pelastua. Eikö ole ihmeellistä? Ei nuo johtajat yleensä, kansojenkaan johtajat, ei ne paljon kansasta välitä. Mutta meidän johtajamme Jeesus Kristus, hän on sellainen, joka kyllä ajattelee omiensa parasta. Aivan varmasti, koska hän rakastaa meitä. On kysymys Jeesuksen seuraamisesta. Ja Jeesus tässä mainitsee tässä Johanneksen evankeliumissa sen, että mitä varas tekee. Varas on tullut, ei tule muuta kuin varastamaan ja tappamaan ja tuhoamaan. Ja kun ajattelemme nyt tätä maailmaa, missä me elämme, niin me näemme todella paljon, paljon ympärillämme tuhottua elämää. Elämää, jonka saatana on varastanut. Se elämä, jonka Jumala on meille antanut, niin saatana on varastanut sen elämän ja on tappanut ja kaikkea pahaa, sillä saatanan toiminnan voiman perustus on viha. Hän vihaa ihmistä. Hän haluaa tuhota ihmisen, ajallisen elämän, ja myöskin haluaa tuhota hänen iankaikkisen elämänsä. Ja hänen tekojaamme saamme nyt nähdä ympärillämme vaikka kuinka paljon. Tässäkin kaupungissa, kuinka paljon täällä on varastettua elämää. Kuinka paljon täällä on nuoria, jotka ovat menettäneet puhtautensa ja menettäneet elämän kalliit arvot. Ja ennen kaikkea ovat menettämässä iankaikkisen elämän kirkkauden. Ja hänen tekojaan, saatanan tekoja, ei kannata kovin paljon, niistä ei kannata edes puhua. Me näemme ne jokainen ympärillämme, mitenkä tuhottua tämä elämä on meillä Suomessakin niin sanotussa kristityssä maassa. Ja siltä näyttää, että tulevaisuudessa tulee vain pahempaa. Sielun vihollinen johtaa meidän johtajiamme, kansamme johtajia, hallitusta, eduskuntaa. Siellä laaditaan lakeja, jotka ovat sellaisia, jotka tuhoavat ihmisen elämän. He sanovat, että he katsovat kansan parasta. Mutta voidaan sanoa, että he tekevät lakeja, jotka tuhoavat tämän kansan. Mutta vastapuoli tähän asiaan on sitten tämä ihana sana, kun Jeesus sanoi, mutta minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys. Hallelujaa. Me ihmiset kaipaamme elämää. Ja me voimme todeta se ja oikein murhe täyttää sydämen ja mielen, kun minä ajattelen sitä, että esimerkiksi meidän nuoret, meidänkin maassamme, ne kaipaavat elämää. Heidän sydämensä huutaa elämää, mutta heidät on johdettu sille tielle, joka tuhoaa elämää. Heidät johdatetaan tekemään tekoja, jotka tuhoavat.
Ei ole niitä, jotka ei ole koteja, jossa heitä ohjattaisiin elämän tielle, vaan päinvastoin monessa kodissa, suurimmassa osassa varmasti meidänkin maatamme. Näistä ulkonaisista pidetään jotenkin ehkä huolta, ulkonaisista asioista, mutta kun ajattelemme sitten kaikkein tärkeintä asiaa, niin kyllä se taitaa olla tällä kertaa meillä Suomessakin jo niin, että ei niitä koteja kauhean paljon ole, joissa puhutaan esimerkiksi rakastavasta Jumalasta ja Jeesuksesta, Kristuksesta. Ja koteja, jossa vielä tänä päivänä, ennen kuin aloitetaan ruokailemaan, kun istutaan ruokapöydän ääreen, niin ei ole varmaan paljon koteja, jossa pannaan kädet ristiin ja kiitetään taivaan isää, että taivaan isä on antanut meille ruokaa. Vihollinen tahtoo kaiken tällaisen tuhota, mutta Jeesus tuli tuomaan elämää. Mitä me kaipaamme tänä päivänä? Elämää. Eikö niin? Sitä me kaipaamme. Ei mitään uskonnollisuutta, ei mitään järjestöjä. Me kaipaamme elämää. Ei mitään hellutalaisuutta, taikka vapaakirkollisuutta, taikka baptistilaisuutta. Emme me niitä kaipaa. Me kaipaamme elämää. Ja nyt me luimme Timoteus-kirjeestä nuo aivan mahtavat sanat, että oikein mieli iloitsee siitä, kun lukee tällaisia sanoja, sydän iloitsee siitä, kun sanotaan näin, että mutta siis tämä evankeliumi on nyt ilmisaatettu meidän vapahtajamme Kristuksen Jeesuksen ilmestymisen kautta. Jeesus ilmestyi. Evankeliumin valo alkoi loistamaan. Ja vielä tänä päivänä se loistaa ristiltä. Evankeliumin kirkas valo, kun Jumalan poika huutaa siellä, että se on täytetty, niin silloin temppelin esiripu repesi kahtia ja kansa, ja me saamme mennä kaikkein pyhimpään. Kiitos Herralle. Ja sitten sanotaan nämä ihanat sanat, että joka kukisti kuoleman. Kukisti kuoleman. Siis me uskovaiset ihmiset, me emme kuole. Aamen. Vai meinaatteko te kuolla? Niin, me olemme kuolemattomia. Kiitos Herralle. Koska kerran Jeesus kuoli meidän puolestamme. Jeesus uhrasi itsensä meidän puolestamme. Ei meidän tarvitse enää kuolla. Eikä tarvita toista uhria. Yksi uhri, ehkä vähän ylikin 2000 vuotta sitten uhrattiin, ja se uhri riittää tänäkin päivänä vielä. Kiitos Herralle. Muuta ei tarvita. Jeesuksen veri riittää ja puhdistaa. Ja sanottiin, että toi valon elämän ja katoamattomuuden, voi kun nämä on niin ihania sanoja, evankeliumin kautta. Ja samalla kun me itse olemme saaneet tämän kokea, niin samalla tietysti siitä lankeaa myöskin meille sitten vähän velvollisuutta, että meidän pitää nyt tätä evankeliumia sitten viedä kaikkeen maailmaan, eri kansojen keskelle, kaikkialle. Koko maailman täytyy saada kuulla tämä ihmeellinen sanoma, että Jeesus Kristus kukisti kuoleman ja toi valoon elämään. Toisaalta, kun Jeesus sanoi, että hän on tullut tuomaan yltäkylläisen elämän, niin tässä on sellainen, tämä on jonkinlainen paradoksi, siis niin kuin järjenvastainen asia. Kun ajatellaan Jeesuksen toimintaa ja Jeesuksen kutsua, ja siitä, että hän sanoi, että hän on tullut tuomaan meille yltäkylläisen elämän. Ja kuitenkin, kun Jumalan
katsomme Jumalan sanasta sitä tietä, mihin Jeesus on meitä kutsunut ja tahtoo meidät johdattaa, niin Raamattu sanoo meille Matteuksen evankeliumin vuorisaarnassa, muistaakseni Jeesus sanoi näin, että käykää ahtaasta portista sisälle. Ahtaasta portista. Ja sillä se tie on lavea ja vie kadotukseen, jonka monet valitsevat. Mutta toinen tie on kaita tie. Portti on ahdas ja kaita tie. Ja harvat ovat, jotka sen valitsevat. Ja monet muut tällaiset Raamatun kohdat, kun Jeesus sanoi esimerkiksi, kutsui ihmisiä seuraamaan itseänsä, niin hän sanoi, että meidän tulee ottaa ristimme, kantaa ristimme ja seurata Jeesusta Kristusta joka päivä. No onko se sitten niin kuin yltäkylläistä? Kuuluuko yltäkylläiseen elämään tällaiset asiat? Kuinka aita tie täytyy kulkea ja katsoa, niin kuin Paavali Efesolaisille sanoi, että katsokaa tarkkaan, kuinka vaellatte, sillä nyt on viimeinen aika. Katsokaa tarkkaan. Voiko sitä nyt kovin yltäkylläinen sitten olla, jos täytyy koko ajan katsoa vaan tarkkaan? Taikka voiko olla se yltäkylläistä elämää, että joka päivä ottaa ristinsä ja kantaa sitä? Taikka voiko olla esimerkiksi yltäkylläistä elämää se, että joutuu kärsimään vähän joskus pilkkaa ja häpeää, jopa vainojakin. Niin kuin apostoli Paavali kirjoittaa, muistaakseni, no, en muista, onko se Timoteukselle. Muistaakseni Timoteukselle se on, kun hän kirjoittaa, että jos joku tahtoo vaeltaa jumalisesti tässä maailman ajassa, niin jokainen, joka tahtoo niin tehdä, joutuu vainottavaksi. Ajatelkaa. Siis tämä yltäkylläinen elämä on sitä, että joutuu vainottavaksi. Miltä se tuntuu? Mutta tämä yltäkylläinen elämä, josta Jeesus puhui, niin se ei tarkoitakaan sitä, että meillä olisi ulkonaisesti kaikki niin hyvin. Siitä ei ole kysymys. Kun teillä on leipä, ruoka ja vaatteet, tyytykää niihin. Ja tyytykää alhaisiin oloihin. Tämä maailma kaipaa vaan aina enemmän ja enemmän kaikkea, joka on mukavaa tässä maailman ihmisten silmissä ja monta kertaa meidän uskovaistenkin silmissä. Ja niin kuin toi Esakin jo tuli vähän mulla huomauttelemaan siitä, kun meillä on eri auto kuin viime kerralla oli, kun täällä käytiin. Ja me ostettiin semmoinen vanha auto ja hän sitten sanoi, että se on joku vähän liian hieno meille, mutta joo, mutta ei ole kysymys tästä ulkonaisesta. Ajat sitten Mersulla tai ajat Ladalla, niin sä voit olla yhtä onnellinen. Ja jos ajat Mersulla, mutta sulla ei ole elämää sun sisälläs, se Mersu ei tuo sulle elämää, eikä sun talous tuo sulle elämää, eikä kesämökki tuo elämää, ei mikään näistä ulkonaista asioista tuo sulle elämää, ei. Se elämä, jonka Jeesus tuli tuomaan valoon, niin että me ihmiset voimme ottaa sen vastaan. Se on jotain katoamatonta, joka ei koskaan katoa ja jota ei kukaan voi ottaa meitä pois. Aamen. Se on se rikkaus.
Se on se yltäkylläinen elämä, joka on meidän sydämessämme. Jumalan valtakunta, se on yltäkylläistä elämää. Kyllä uskovaisen elämässä kärsimyksiä on. Ei niistä mihinkään päästä ole. Niitä meilläkin ollut meidän elämässämme, niin kuin Maire sanoi, niin monenlaistahan siellä on ollut 60 vuoden aikana. Voin muuten sanoa teille malliksi, että kaikki vaan ottaisivat oikein sellaisen päämäärän, että niin kauan kun eletään, niin kauan ollaan avioliitossa. Ja semmoisia asioita kuin avioerot, niitä ei ole hyvä ajatella. Ja jos niitä tapahtuu, niin tehdään ainakin parannusta sen jälkeen ja Jumala antaa anteeksi asioita. Jumala antaa kaikki asiat meille anteeksi, niin kuin Joili tuossa lauloi tuossa laulussa, että miten se nyt olikaan, että kaikki synnit saa anteeksi. Kaikki synnit on anteeksi annettu Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitetty olkoon Jumalan nimi siitä. Mutta kärsimyksiä voi tulla. Esimerkiksi Jeesus sanoi opetuslapsilleensa tällä tavalla, otetaanpa se Raamatun kohta, mä en ihan tarkkaan muista, kuinka se nyt on ulkoa, mutta Johanneksen evankeliumin 16 ja 33, kun se nyt oli. Joo. Jeesus sanoo näin. Tämän minä olen teille puhunut, että teillä olisi minussa rauha. Maailmassa teillä on ahdistus. Ajatelkaa, Jeesus sanoi, että minä olen tullut, että teillä olisi yltäkylläinen elämä. Ja sitten hän sanoo, minä olen teille puhunut, että teillä olisi minussa rauha, maailmassa teillä on ahdistus. Mutta, olkaa turvallisella mielellä, minä olen voittanut maailman. Amen. Jeesus on voittanut maailman, se voitto on saatu jo. Ja hänen voittonsa on meidän voittomme, kun me pysymme hänessä ja seuraamme häntä. Jumalan valtakunnasta Paavali kirjoittaa roomalaiskirjeen 14:7 tällä tavalla, että Jumalan valtakunta ei ole syömistä, juomista, vaan se on vanhurskautta, rauhaa ja iloa. Pyhässä hengessä. Siis yltäkylläinen elämä. Se on vanhurskautta, rauhaa ja iloa pyhässä hengessä. Tämä on se elämä, jonka Jeesus on antanut meidän sydämeemme. Ja mitä se merkitsee? Sitten se merkitsee sitä, että Jeesus asuu meidän sydämessämme. Jeesus sanoo, että hän on, Jeesus on meissä ja me olemme Jeesuksessa. Ja monessa kohtaa Raamattu todistaa sen, että kun me otamme Jeesuksen vastaan, niin sanotaan jossakin kohtaa silläkin tavalla, että me tulemme hänen sydämensä asumaan. Se on Isä, Poika ja Pyhä Henki. Ajatelkaa, että meidän sydämessä asuu tämä elämä. Jeesus sanoi itsestänsä tällä tavalla, että minä olen tie, minä olen totuus, minä olen elämä. Ja nyt tämä yltäkylläinen elämä, siis Jeesus Kristus, on meidän sisimmässämme. Ja jos sitten ulkopuoliset asiat ovat monta kertaa hyvin vaikeita, kaikesta siitä huolimatta me voimme ylistää ja kiittää Jeesusta, koska meillä on elämä. Ja yltäkylläinen elämä Jeesuksessa Kristuksessa.
Siis ensinnäkin Jumalan valtakunta on vanhurskautta. Mitä se merkitsee? Olemme otollisia Jumalan edessä. Me olemme uskosta vanhurskaiksi tulleet. Ja meillä on rauha Jumalan kanssa. On sekin mahtava asia, kuulkaa. Ei ole vihamielisyyttä Jumalan kanssa, vaan voimme mennä kaikkein pyhimpään ja tiedämme sen, että meillä on Jumalan kanssa välit kunnossa. Hallelujaa. Kaikki on avointa Jumalan edessä. Ja onhan se muutenkin tietysti Jumalan edessä kyllä siinä mielessä avointa, että koska Jumala näkee meidän sydämemme ajatuksetkin. Kyllähän Jumala sen tietää, mitä sä nyt juuri mietit. Että ei me voida Jumalalta mitään salata eikä mitään peittää. Ja kun on rauha Jumalan kanssa, niin on tavattoman ihana asia, että tietää, että Jumala näkee kaiken. Koska ei ole mitään peitettävää, ei ole mitään salattavaa. Kaikki on Jumalan edessä. Okei. Jumalan rauha on meidän sydämessämme. Olemme vanhurskautetut, otolliset Jumalan edessä. Ja se on tapahtunut juuri tämän evankeliumin kautta, jonka Jeesus toi tänne maailmaan. Sitten rauha. Jeesus toi rauhan meille. Ihmisten sydämet ovat niin rauhattomia tänä päivänä. Niin rikkinäisiä. Niin levottomia. Niin tuskaisia. Ihmiselämä on niin tuskaisaa. Monet ristiriidat riepottavat perhe-elämää. Ei ole perheissä rauhaa. Siellä on riitaa, erimielisyyttä, aviopuolisoiden välillä, lasten ja vanhempien välillä ja niin edelleen. Ei ole rauhaa. Mutta kun Jeesus Kristus, rauhan ruhtinas, astuu ihmisen sydämen ovista sisälle, tulee rauha. Rauha Jumalan kanssa, rauha lähimmäisten kanssa. Se on ihmeellinen kokemus, kun ihminen tulee uskoon, niin häneltä meni saman tien kaikki vihamiehetkin. Ei häneltä ketään vihamiehiä ole, uskovaisella. Hän rakastaa kaikkia ihmisiä ja jos ne on sitten hänelle vihamielisiä, niin hän rakastaa niitäkin. Ja hän siunaa niitä. Jos joku tekee sulle pahaa, niin mitä sinä muuta kuin siunaat häntä? Eikö tämä ole Raamatun opetus tällä tavalla? Siunatkaa vihollisianne ja rukoilkaa heidän puolestaan. On ihana asia, että me voimme omistaa tällaisen rauhan Jeesuksessa, Kristuksessa. Ja me kaikki tiedämme sen, että Jeesuksella oli rauha kaikissa elämänsä tilanteissa, kun hän täällä maan päällä kulki. Kaikissa. Ei koskaan Jeesusta pelottanut. Ei. Ei hän koskaan joutunut semmoiseen tilaan, että mitä hän tästä oikein tulee. Ei, nyt menee kyllä ihan pieleen koko homma. Ei Jeesus joutunut koskaan semmoiseen tilanteeseen. Meidän pitäisi saada tämä sama rauha, että meidän elämämme on suuren Jumalan käsissä. Ja hän haluaa meille aina parasta. Ja siksi me voimme olla täydessä rauhassa, tulkoon mitä vaan meidän elämässämme. Amen. Eikö se näin ole? Jumala tietää ja Jumala antaa. Mutta Jumala on niin ihmeellinen siitä, että hän aina lohduttaa ja aina on mahdollisuus niin kuin päästä kaiken yläpuolelle. Kun esimerkiksi siinäkin sitten, kun jos joskus vähän se levottomalta tuntuu ja siltä, niin Jeesus on sanonut sanassa, että minä olen teidän kanssanne joka päivä. Joka päivä, maailman loppuun saakka. On se vaikka minkälaiset vaikeudet edessä, niin minä olen teidän kanssanne. Olkaa ihan turvallisella mielellä vaan. Ei tässä mitään hätää ole. Tämä on Jeesuksen rauha.
Ei Jeesus pelästynyt, kun myrskyäkin oli, niin ei hän pelästynyt sitä myrskyä. Hän nousee veneessä ylös seisomaan ja sanoo myrskylle, että vaikene, ole hiljaa. Aamen. Ja mitä tapahtui? Vaikeni. Tuli tyven. Hallelujaa. Kyllä on ihmeellinen Jumala. Ei tämä ole tarua. Tämä on elävää todellisuutta, jonka ihminen, joka itse sen Jumalan käteen antaa, voi kokea sen omassa elämässään. Jeesus sanoi itse, onko se Luukkaan evankeliumissa vai ei kun Johanneksen evankeliumissa ehkä. Rauhan minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa, vaan minun rauhani, sen minä annan teille. Siis Jeesuksen oma rauha, hän antaa, lahjoittaa sen meille, että yhtä rauhallinen kuin Jeesus oli erilaisissa elämäntilanteissa ja vaikeuksissa, niin yhtä rauhallisia mekin voidaan olla ja kiittää ja ylistää Jumalaa, koska tämä yltäkylläinen elämä, tämä ei millään tavalla riipu ollenkaan ulkonaisista olosuhteista. Vaan päinvastoin, aina voi olla tämä yltäkylläinen elämä kaikissa eri tilanteissa. Kun Pietari oli esimerkiksi vankilassa, Jaakob oli mestattu. Ja sitten oli tarkoitus Herodeksella, että katkaistaan myöskin tuo Pietarin pää, koska se tuntui olevan juutalaisille niin mieleen. Ja hän etsi kansan suosiota. Ja Pietari sitten tiesi, että nyt se voi olla huomenna aamulla sitten, kun minut viedään ja minulta katkaistaan pää. Niin Pietari nukkuu niin suloista unta. Niin ihanaa unta Pietari nukkuu siellä vankilassa. 16 miestä vartioi. Että ei vaan pääse tuo mies karkuun. Kiitos Herralle. Jumalan palvelija, yksi enkeli, tulee lukittujen ovien taakse, tulee vankilan selliin ja sanoo Pietarille, nouse ylös ja pistä sandaalit jalkaasi ja lähetään ulos. Ja niin he menevät ja portit aukeilevat heille. Ja he menevät ja Pietari on vapaa. Ja seuraavana päivänä haetaan Pietaria. Ei ole missään enää vankilassa. Pietari lepäsi niin Jumalassa, niin isän kädessä, että hän ihan kaikessa rauhassa nukkui. En tiedä, onko sulta mennyt koskaan yöunat jonkun asian takia. Multa on kyllä mennyt. On mennyt, etten saanut millään unta. Kun joku asia oikein painoi, kun en osannut sitä jättää Herralle sillä tavalla, kun olisi pitänyt se jättää. Mutta joka tapauksessa Jeesus tahtoo antaa meille hänen rauhansa. Ja niin kuin sanon noissa ulkonaisissa asioissa, niin niille ei ole mitään merkitystä tässä. Esimerkiksi psalmissa 23, niin siinä sanotaan, kun sehän on se, että Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Viheriäisille niityille hän vie minut lepäämään, virvoittavia vetten tyköhän minut johdattaa ja niin edelleen tuo tuttu salmi meille. Ja sitten sanotaan siinä tällaiset sanat, että hän valmistaa minulle pöydän hienosti koristeltuun pöytään suuressa juhlasalissa. Oliko se näin? Ei ollut, sanoo Esa. No niin, eihän se ollut, vaan sanotaan näin, että hän valmistaa meille pöydän vihollisten silmien eteen. Ajatelkaa, vihollisten silmien eteen. Jumala valmistaa meille pöydän
niin että meidän elämämme on yltäkylläinen elämä. Yltäkylläinen. Kiitos Herralle. Vaikka viholliset ovatkin edessä. Vainojen aikana tämä on erittäin tärkeä asia. Me tiedämme sen, että monet, jotka ovat vankiloissa ja keskitysleireillä ja niin edelleen, niin monet ovat kokeneet siellä, mitenkä heidän eteensä oli Jumala valmistanut ihanan pöydän. Ihanat juhlat suorastaan. Kiitos Herralle. Hallelujaa. Tulla saa mitä vaan. Mitä sitten jatketaan? Tulla saa mitä vaan matkallain. Mitä sitten jatketaan? No voi, eiks laulun ihmiset muista? Joo, joka tapauksessa tulla saa mitä vaan, niin meidän Herramme on yli kaiken ja hän järjestää meille pöydän vihollistemme silmien eteen. Ja me elämme yltäkylläistä elämää. Hän on valmistanut meille tulevaisuuden. Ja kun ajattelemme esimerkiksi iloa, niin se tuli vielä mieleeni siitä, että tämä ilo ei ole näistä ulkonaisista asioista. Kyllähän se nyt tietysti joku iloakin tuo, näitä ulkonaisiakin kun saa. Eihän siinä mitään ole, eikä se mitään väärääkään ole tietenkään. Mutta suurin ilomme on se, niin kuin Jeesus sanoi, ei se, että sairaat paranee. Ei se, että riivajat lähtee ulos. Ei se, että sokeat näkevät. Ei se ole suurin ilomme, vaan Jeesus sanoi, iloitkaa siitä, että teidän nimenne on kirjoitettuna taivaissa. Siitä iloitkaa. Ei siitä, että se on jonkun seurakunnan kirjoissa, vaan että se on ylhäällä. Taivaissa kirjoitettu elämän kirjaa meidän nimemme. Jokaisen meidän nimemme. Kiitetty olkoon Jumalan nimi. Tämä on sitä yltäkylläistä elämää, jonka Jumala on meille varannut. Ja me saamme sen tänäkin iltana omistaa omalle kohdallemme. Meillä on ihana perintö taivaassa. Me iloitsemme jo siitä. Ja Paavali kirjoittaa myöskin tällaisetkin sanat, että tämän nykyisen ajan kärsimykset eivät ole verrattavissa siihen kirkkauteen, joka on ilmestyvä meihin. Me iloitsemme siitä, että meillä on valtava tulevaisuus. Emme me kärsimyksistä iloitse, vaan me iloitsemme siitä, että meillä on Herra meidän kanssamme kärsimyksissämme, ja eräänä päivänä ne kärsimykset kaikki loppuu. Ja kyyneleet kuivataan, ja sen jälkeen ei tule kyyneleitä enää ihmisten silmistä. En tiedä sitten, onko se terveellistä vai epäterveellistä, ettei itke, mutta joka tapauksessa niin Jeesus Raamattu sanoo, että hän kuivaa kaikki meidän kyyneleemme. Oi, hallelujaa, ihmeellinen on meidän Herramme Jeesus Kristus. Suuri Jumala, kuningasten kuningas, Herrain Herra, väkevä ja voimallinen, ylitse kaikkien nimien, hallelujaa. Hän on ottanut meidät omakseen. Hän hoitaa meitä ja tarjoaa meille yltäkylläistä elämää. Ja ajatelkaa, että sellaisissa oloissakin, kun esimerkiksi apostoli Paavalilla oli, kun hän joutui paljon olemaan vankilassa. Ja paljon häntä vainottiin ja ruoskittiinkin selkäverille useamman kerran ja niin edelleen. Mutta ajatelkaa niitä vankilavuosien aikoja esimerkiksi Paavalin elämässä. Miten kirkkaana siellä vankilan sellissä elämä sykki miehen sydämessä. Hallelujaa. Sieltä lähti eläviä sanoja kansalle.
Sieltä lähti elävä evankeliumi ihmisille. Sieltä lähti Raamatun opetus, Jumalan tien ohjeet ja niin edelleen. Me luemme tänä päivänä niitä kirjoituksia, mitä Paavali kirjoitti vankilassa suurissa vaikeuksissa ollessaan. Hän eli siellä vankilan sellissä yltäkylläistä elämää Kristuksessa, Jeesuksessa, kirjoitti ne paperille ja nyt se on kirjoitettu meille ja me saamme iloita siitä. Siis yltäkylläistä elämää voidaan elää vankilan sellissäkin. Se on ihan mahdollista. Rakkaat ystävät, me tarvitsemme elämää. Jeesus tuli tuomaan meille elämää. Ei mitään muotomenoja. Ei mitään, että me käymme muodon mukaan kokouksessa joka sunnuntai. Ja ehkä arki-iltaitakin joskus. Ei, vaan me elämme päivittäin Jeesuksessa Kristuksessa. En enää elä minä, vaan Kristus elää minussa, sanoi apostoli Paavali. Ja tämä on sitä elämää. Haluatko elämää? Tässä se on elämä Kristuksessa. Ja on kyllä yltäkylläistä. Siellä on ihmeellisiä näkyjä. Siellä on monenlaista. Sana avautuu. Jumalan sana virvoittaa. Sanasta löytyy vastaukset eri asioihin. Sana opettaa meitä rakastamaan toinen toisiamme. Sana opettaa meitä antamaan anteeksi. Tämä on sitä ihmeellistä elämää, jota ei voi elää kukaan muu kuin ihminen, jonka sydämessä asuu elämä, Kristus Jeesus. Amen. Halleluja. Haluatko omistaa tämän elämän oikein? Ja jos elämän liekki sinun sisimmässäsi on sammunut, kuule tänään elämän antaja Jeesus Kristus. Hän kolkuttaa sinun sydämesi ovella ja sanoo sinulle, että rakas lapseni, etkö haluaisi kokea sitä samaa elämää, jota koit silloin, kun lähdit minua seuraamaan? Etkö haluaisi palaa siitä tulesta, josta paloit silloin? Vai onko lamppu sammunut? Mutta jos se on sammunut, niin tänään on sytyttäjä, pyhä henki, Jeesus Kristus, sinua lähellä. Ja tahtoo puhaltaa sinuun päin ja sanoa, ota pyhä henki, ota uudelleen. Rukoilemme yhdessä.